Jees. No nyt sitten tämä map-näkymä on tietysti ihan kiva, kun me saadaan se tähän Sonessoniin, mutta me saadaan tämä auki myös siellä Cookiesin puolella, eli mä näytän sen. Ja nyt jos mä avaan täältä Cookiesin ja mä poistan tästä piirrosta nyt näitä, mitä mä olin tänne aiemmin laittanut. Ja no niin. Kun käyttäisi vielä oikeaa tuota mittakaavaa, niin Zoom to Layer, tämä on mun yksi suosikkityökalu. Tehdäänpä tällä viisiin. Ja tässä nyt näkyy tämä, että tämä on nyt se alue, mille me ollaan tehty se priorisaatio, eli tämä on se meidän landmaski. Ja nyt me voidaan avata se meidän tuloskartta täältä. Layer, add layer, add raster layer. Ja sitten haetaan täältä meidän demotest-projektikansiosta ja outputs. Ja täältä otetaan tämä rank-compressed.tiff. Ja sitten avataan se. Ja addista, kun painetaan, niin nyt se on piirtynyt tänne. Ja nyt se taas näyttää vähän rumalta, kun se on tämmöinen harmaa sävyinen, eli tota piirtotyyliä tietysti vois tuohon muuttaa. Mutta nähdään, eli tämä priorisoitu alue osuu tämän landmaskin sisäpuolelle. Siellä on arvoja, jotka lähtee nollasta ykköseen. Vauhtia rallaa sillä välillä. Nämä on vähän pyöristetty tai laitettu tuolla lailla. Ei ole ihan nollaa ja ykköstä tuolla selitteessä. Nyt jos me zoomataan, sanotaan nyt vaikka, että zoomataan tänne jonnekin Helsingin keskuspuiston huitteille. Tässä totta kai nyt, kun me priorisoitiin niitä puustoisia alueita, niin sitten nämä puistoalueet erottuu tässä tämmöisinä positiivisina vyöhykkeinä. Niin me voidaan ottaa täältä tai Identify-työkalu käyttöön ja nyt sitten tunnistaa täältä tulosrasterista ihan yksittäistenkin solujen lukuarvoja. Eli jos mä klikkaan vaikka tuollaista hyvin vaaleita solua tuossa, niin tämä kertoo tämä Identify Results-tulosikkuna täältä mulle, että tässä rankkikartassa niin tuon kyseisen solun arvo on 0,98679. Ja nyt kun tämä lukuarvo on näin lähellä ykköstä, niin se tarkoittaa sitä, että tämä kyseinen solu on ihan siellä top rankissa, eli ihan siellä niin kuin priorisaation kärkipäässä. Eli nyt tuo Sonesson priorisaatio on arvottanut tuon kyseisen solun hyvin korkealla. No sitten jos klikataan jotakin tummaa aluetta täältä, vaikka tästä vierestä, niin täällä se solun lukuarvo on 0,219 ja sitten on monta nollaa ja vitonen. Eli tämä taas on siellä priorisaation siellä alapäässä. 0,219 eli pyöreästi 0,22. Ja nyt jos me mennään tänne Sonessonin puolelle ja otetaan ne performanssikäyrät ja katsotaan, täällä on Proportion of Landscape Projected, täällä on meillä 0,8, niin se meidän 0,2 priorisaatioarvo suurin piirtein vastaa näitä huitteita tässä meidän performanssikuvaajassa. Kun taas se meidän 0,978 tai mitä se olikaan, niin se on sitten ihan täällä niin kuin kärkipäässä tätä meidän priorisaatiota. Eli tämä on nyt tärkeä muistaa, kun Sonessonin tulokset on aina suhteessa siihen niin kuin maiseman laajuuteen siinä priorisaation eri vaiheissa, että pitääkää itsellänne kirkkaana mielessä se, että se rank mapin ja tämän performanssikuvaajan niin kuin, suhdeluvut on suoraan yhteydessä toisiinsa, mutta Sonesson automaattisesti niin kuin raportoi ne kääntäen. Eli jos verrataan tätä karttaa ja sitten tätä kuvaajaa, niin ne pitää muistaa tässä vaiheessa kääntää. Siis monet Sonesson raportit kääntävät tämän niin kuin priorisaatio
janan, tämän X-akselin näissä performanssikuvaajissa toisinpäin, jotta niitä on helpompi niitä performanssikuvaajia tulkita suhteessa tuohon rankmappiin. Tämä oli tällainen niin kuin pieni infojyvänen teille. Jees. No nyt sitten, kun meillä on täällä Kuukissin puolella tämä rankkikartta auki, niin nythän tämä on siinä mielessä hirveän kiva, kun me saadaan tähän myös se taustakuva, eli se taustakartta näkyviin, tämä basemappi, mutta nyt se tietysti niin kuin piirtyy ton meidän rankkikartan alle, mutta ei hätää, otetaan se vaan pois piirrosta. Mikä se olikaan se meidän arvokas alue tuolla? Ja sitten kun otetaan tämä pois piirrossa, niin me nähdään, että no siinähän se on tuolla Haakan ja Metsälän välillä, niin tämmöinen ihan näyttää puistoalueelta, siellä menee pari puroakin ja näin. Ja sitten tässä taas, kun oli sitä aluetta, joka ei ollut katsottu niin niinkään arvokkaaksi, niin ne on sitten näitä asutusalueita ja näitä, missä ei ole nyt sitä puustoa. Eli tämän takia kannattaa näitä tuloskarttoja avata tänne Kuukissin puolelle, että sitten ikään kuin saa nimet niille arvokkaille paikoille.